Tervetuloa Ajassa ohjelman vieraaksi ja katsomaan. Tänään me puhumme budjettiriihestä, joka hiljattain oli mediassa ja uutisissa. Ja oikeastaan pohdimme sitä, että minkälaiset vaikutukset tässä riihessä tehdyillä päätöksillä tulee olemaan kansalaisten elämään ja yritysten elämään täällä Suomessa. Vieraana tänään on Antti Heikkilä, hän on arkkitehti, kunnanvaltuutettu. Hän toimii myöskin Keskisen Uudenmaan aluevaltuuston hallituksessa aluevaltuutettuna. Hän on myös Tuusulan kunnanvaltuutettu, keskustalainen ja hän on yrittäjä. Tervetuloa Antti Heikkilä. Kiitoksia. Aloitetaanpas vähän ruotimaan tätä budjettiriihtä, joka nyt on jo ovensa sulkenut, mutta päätökset vaikuttavat todennäköisesti pitkään suomalaisessa yhteiskunnassa ja maan taloudessa, niin olivatko mielestäsi budjettiriihen panostukset riittäviä, jos ajattelemme nyt leikkauksia tai sitten kasvua, talouskasvua? No siellähän oli sekä hyvää että huonoa. Mikä oli hyvää? No tietenkin tämä tilannekuva on varmasti hallituksella oikea, että me ollaan, voi sanoa, että historiallisen heikossa taloustilanteessa ja siihen täytyy reagoida ja tähän nyt hallitus yritti tässä budjetissa reagoida, mutta että toki se näin kun katsotaan koko hallitustaivalta, niin tapahtuu vähän niin kuin myöhään, että ei ole herätty liian tai tarpeeksi aikaisin tähän taloustilanteeseen. Hallituksen iso tavoite oli velkaantumisen kehityksen kääntäminen ja siinä se on epäonnistunut valitettavasti ja tämä ei tietenkään ole Suomen etu. No jos siinä oli jotain huonoa, niin oliko tämä juuri se huono, että olivat epäonnistuneet tässä velanhallinnassa? No joo, isoa kuvaa kun katsoo, niin tässä on puhuttu velkajarrusta ja jotenkin tuntuu, että onko hallituksella mennyt polkimet sekaisin, että onkin painettu sitten sitä kaasua, eli velkaantuminen on ollut paljon voimakkaampaa vielä tällä hallituskaudella kuin edellisellä, että se on niin selkeä epäonnistuminen. Toki nyt sitten nähtiin muutamia toimia, joilla hallitus paransi tai korjasi ehkä aikaisempia epäonnistuneita päätöksiä. Siellä vaikka kotitalousvähennykseen tuli nyt taas satsauksia. Se oli yksi hyvä tässä. Ja toilta sitten itse kun olen rakennusalan yrittäjä, niin varmaan tästä puhutaan tässä myöhemmin enemmän, mutta sinne myös tuli muutamia hyviä asioita, että rakennusala on syvimmässä alhossa tai oikeastaan syvemmässä alhossa kuin 90-luvulla, että nyt ollaan todella vaikeassa tilanteessa. Tämä on kestänyt todella pitkään, poikkeuksellinen tilanne ja siellä muun muassa on vaarana, että menetään kokonainen sukupolvi, kun tämä lama pitkittyy. Ja se on tietysti, tämä tilanne johtuu siitä, että on tämä kansainvälinen epävarmuus ja erilaiset kriisit päällä. Kaikkeen tietysti hallitus ei ole syyllinen, vai oletko sitä mieltä, että ovat syyllinen ihan kaikkeen? No oikeastaan jos miettii Suomi Oy AB:n tilannetta, jos verrataan sitä yritykseen, niin yrityskinhän selviää semmoista tilanteista, jos tulee yksi vastoinkäyminen, jos se on hyvässä kunnossa. Valitettavasti Suomessa niin valtiontalous, meillä ei ollut kasvua oikeastaan vuodesta 2008 eteenpäin, eli tämä on ollut todella heikkoa talouskasvuaikaa ja ajattelen näin, että me oltaisiin yhdestä kriisistä hyvinkin selviydytty, että jos olisi ollut pelkkä koronakriisi, mutta siihen päälle on tullut Ukrainan sotaa, näitä uusimpia sotia, näiden talousvaikutuksia ja lama on tai vaikutukset ovat maailmanlaajuisia, niin kyllä tavallaan tämä, että me on lähdetty valmiiksi kaltevalta pinnalta heikosta tilanteesta, niin tämä on se syy, että miksi me ollaan nyt uppoamassa yhä syvemmälle suohon. Että jos me oltaisiin oltu vahva valtiontalous, vahva talous täällä Suomessa, niin tilanne ei olisi näin heikko. No nyt on pakko kysyä, että toimenpiteitä tehtiin ja päätöksiä saatiin aikaiseksi tuossa riihessä. On muuten hupasta, että puhutaan riihestä, vaikka eletään vuotta 2026 niin ja 2000-lukua, mutta vielä toistan sen, että olivatko nämä nyt vähän tämmöisiä niin kosmeettisia hallituksen loppuvaiheen petrauksia. Olisiko nämä riittäviä kaiken kaikkiaan vai olisiko pitänyt vielä rajummin leikata ja toisaalta sitten ehkä antaa rakennusalalle ja yrityselämään ja muuallekin niin löyhää? No politiikassakin ajoitus on aika tärkeä, että miten nämä päätökset ajoitetaan. Sehän on vanha totuus, että silloin kun ollaan oikein syvällä, niin ne leikkaukset voi pahentaa sitä kriisiä. Toisaalta sitten
se, että näitä kasvutoimenpiteitä pystyisi tekemään sillä pitkäjännitteisesti, että ne vaikuttaisivat pitkällä aikavälillä, niin se helpottaa pitkän näkymän kanssa, mutta että juuri näitä nopeita toimia, millä vaikka rakennusala saataisiin kasvuun, miten sinne saataisiin työllisyystilanne paranemaan ja investoinnit lisääntymään, niin ne on puuttuneet tämän hallituskauden alussa. Siellä pikemminkin tehtiin, minusta tuntuu, että ne oli aika paljon jopa ideologisia leikkauksia, vaikkapa nyt Varke, eli entiseen ARAan. Sieltä vähennettiin rahoitusta vastuita ja nyt niitä taas tässä tuotiin sinne vähän lisää, että sehän on ollut perinteisesti semmoinen, vaikka mikä on vienyt rakennusalaa heikkojen suhdanteiden yli, että on tehty sitten valtion tukemaa asuntotuotantoa. No tässähän nyt on tietysti tilanne rakennusalalla se, että jos puhutaan pääkaupunkiseudusta, miksei myös muualla Suomessa saattaa olla tilanne sama, tunnet asian paremmin varmasti arkkitehtinä ja yrittäjänä, niin on se, että myytäviä asuntoja on tolkuton määrä tyhjillään. Että mitä nyt se voidaan rakentaa, jos rakennusala tulee saamaan tästä riihestä boostia, niin mitä voidaan rakentaa? Asuntoja on myymättä. Joo, siellähän on niin kuin perustajaurakoituja asuntoja, kovaraha-asuntoja on tyhjänä. Nythän nämä elvytystoimet tuli sitten sinne niin kuin vuokra-asumiseen ja valtion tukemaan asumiseen. Toisaalta myös tässä budjetissa oli hyvä se, että väylähankkeisiin laitettiin rahaa, että se on semmoinen toinen, millä saadaan pitkiä hankkeita, jotka sitten tavallaan vastasyklisesti toimii tätä talouslamaa vastaan, niin silloin kun on heikko suhdanne, niin silloin yleensä niiden teettäminen, urakoiminenkin on sitten myös valtiolle edullisempaa, kun hinnat on alhaalla, niin se on järkevää. Mutta että jos mietitään ihan tätä asuntorakentamista ja miksi siellä on paljon tyhjiä asuntoja, niin kyllä se hallituksen tehtävä olisi luoda sellaista luottamusta. Nimenomaan tämä rakentamisenkin lama, niin se on osittain luottamuslama, että ihmiset eivät luota tulevaisuuteen, heidän on sumuiset näkymät osin tietenkin näistä maailmanpolitiikan käänteistä johtuen, mutta että myös nämä kotoiset päätökset ovat johtaneet siihen, että ihmiset eivät luota ja semmoinen epäluottamuspuhe, huolipuhe, niin se on tuottanut sitä, että ei ihmiset uskalla ostaa asuntoja. No sitten vielä jos tähän asuntojen ostamiseen liittyen, mitä toimia oli hyviä tässä budjettiriihessä, niin kyllähän tähän asuntosäästötilin omarahoitusosuuden vaatimuksen pienentäminen, niin se oli hyvä toimi. Se varmasti näiden ensiasunnon ostajien ostamishaluja niin nostaa. Että se oli, siitäkin täytyy antaa krediitit hallitukselle. Näin varmasti on. Jos itse olisit saanut esittää toivomuksia rakennusalan näkökulmasta, joita nyt ei huomioitu, niin mitä ne olisivat olleet? No ehkä se suurin kuva itsellä on se, että nämä tuli auttamattomasti liian myöhään. Kun on sukellettu eikä ole tehty niitä vastasyklisiä toimia riittävän ajoissa, niin nyt oli hyviä tämä, vaikkapa nyt, että kotitalousvähennystä taas palautettiin. Toisaalta sitten se 25 vuoden alusta tullut laskeminen, niin se ehti viedä jo yrittäjiä pois alalta. Ei toki ainoastaan rakennusalalta, vaan muiltakin siivoushoiva-alalta, vaikkapa niin pieniä pk-yrittäjiä, niin häipyi markkinoilta kokonaan, kun siellä tilauskanta hävisi tai väheni. Ja oikeastaan jos näin ajattelee yritysten näkökulmasta, niin kyllä tämmöinen poukkoilevusta mennään reunasta toiseen, niin se on pahinta myrkkyä, että ei pystytä katsomaan sitten yrityksissäkään pitkällä aikavälillä, että mihin tämä lainsäädäntö on menossa ja miten pitää toimia jatkossa, niin se, että päätöksenteko olisi mahdollisimman ennustettavaa, ennakoitavaa, niin sitä yritykset kaipaavat. No puhutaan hetki vielä tästä rakennusalasta, niin uskotko, että nämä toimet, joita nyt todella tehtiin vähän jälkijättöisesti, että ne tulevat muuttamaan merkittävästi työllisyyttä ja jopa investointeja? No valitettavasti kyllä se näkymä on edelleen aika synkkä ja sumuinen. Toki itse olen arkkitehti ja toimin siellä vähän niin kuin ravintoketjun alkupäässä, niin näen jo kyllä monia valonpilkahduksiakin, että tämä on ollut poikkeuksellisen pitkä ja syvä tämä lama. No oikeastaan se, että kyllä siellä on tietynlainen vaikkapa asuntotuotanto, nimenomaan juuri tämä vuokra-asuntotuotanto, niin se on elpynyt. No sen voi sanoa suoraan, että perustajaurakointi, eli niin sanottu gryndi, erityisesti kerrostalopuolella, niin se on jäissä ja tulee olemaan varmasti pitkään niin kuin hankala tilanne siellä, mutta sieltä uusia erilaisia oraita nousee ja toisaalta sitten vaikkapa hoivarakentamiseen on valtava tarve, Suomessa väestö ikääntyy, niin
sieltä kautta on paljon uusia hankkeita tulossa. No ennen kuin mennään sote-puolen asioihin, koska sen alan asioita myöskin hoitelet tuolla aluevaltuuston puolella ja hallituksessa, niin kysyn tähän väliin vielä näistä investoinneista, että jos nyt katsoit tätä budjettiriihen menoa kriittisin silmin, niin varmasti teitkin, niin mitä ajattelet, tuleeko tämmöinen vau-efekti, että Suomi tulee saamaan investointeja ulkomailta? Meillähän on kilpailijana tämä läntinen naapurimaamme Ruotsi ja miksei Yhdysvallat, niin syntyykö nyt usko maailmantaloudessa Suomen päätöksiin? No nämähän on enemmän tämmöisiä pitkän aikavälin asioita, että saadaan investointeja. Onhan meillä Euroopassa erittäin hyviäkin esimerkkejä. Vaikkapa Irlanti finanssikriisin jälkeen oli todella kuralla. Siellä tehtiin ensinnäkin merkittäviä sopeutustoimia, mutta sitten siellä tehtiin veroteknisiä juttuja, yhteisöveroa alennettiin, saatiin houkuteltua ulkomailta pääomia ja siellä panostettiin siihen, että jalostusaste on mahdollisimman korkean teknologian yrityksiä saadaan sinne ja tänä päivänähän se on Euroopan talouden vetureita, erittäin hyvin menee, tekee suurta ylijäämää vuosittain valtion budjettiin. No tähän on nyt pakko todeta se, että nämä toimenpiteet, joita nyt hallitus teki riihessä, niin olivatko ne edes ollenkaan tuon suuntaisia, että tuohon päästäisiin, kuten nyt Irlannissa mainitsit tapahtuneen? No tuossa jo mainitsin tätä, että nämä täytyy olla oikea-aikaisia, että tässä nyt oli ehkä hyvää suuntaa sinne päin, mutta että kun tässä on 3 vuotta menetetyn kasvuaikaa taas, niin valitetaan myöhään, tulee valitetaan pieniä, mutta että kyllä no vaikkapa tämä yhteisöveron lasku, minkä hallitus teki, niin näin siinä sekä hyvä että huonoa. Nythän se lyhyellä aikavälillä syventää tätä lamaa, mutta että kyllä se pitkällä aikavälillä taas pitäisi johtaa siihen, että yrittäminen ja omistaminen on Suomessa kannattavampaa ja ehkä saadaan houkuteltua myös kansainvälisiä. Kun sanot pitkä aikavälillä, niin tarkoitatko 5-7 vuotta vai minkälaista? No vähintään, että niin kuin totesin, niin ei tämä ole mikään semmoinen lama, mikä ratkeaa niin kuin sormea napsauttamalla, vaan meidän pitää tehdä pitkäjänteisiä toimia, jotka tuottavat tänne kasvua, talouskasvua, houkuttelevat tänne investointeja. Suomalainen omistajuus, miten sitä saadaan kehitettyä, että tämä aika pääoma köyhä maa, niin täällä omistajuuden osaaminen kehittyy ja täällä syntyy pitkiä yritystarinoita, sukuyhtiöitä, perheyhtiöitä, jotka sitten onnistuvat kasvattamaan toimintaa niin, että niistä tulee maailmanlaajuisesti merkittäviä toimijoita. Niin tämmöinen polku meillä tulisi olla kuljettavana. No siirrytään tähän sote-juttuun nyt sitten seuraavaksi. Sehän on tällainen erittäin kivulias ja vaikea aihe käsitellä niin yksilötasolla kuin tietysti ennen kaikkea hallituksen päätösten osalta ja poliitikkojen on löydettävä siinä jonkinlaisia kompromisseja. Niin miten tässä nyt onnistuttiin soten suhteen? Olisiko pitänyt leikata enemmän vielä? No siis suurimmat leikkauksethan kohdistui 240 miljoonaa soteen. Suurin osa toki näihin järjestöihin ja käsittääkseni tästä oli parlamentaarinen yhteisymmärrys, että jonkun verran sieltä joudutaan leikkaamaan, mutta kyllä itse kun tuolta vaikkapa hyvinvointialueen hallituksesta käsin katson tätä, niin kyllä meillä sotessa on paljon tehostamisen varaa. Me pystytään löytämään tuottavampia tapoja tuottaa meille nämä sote-palvelut, saada ihmiset hoitoon nopeammin ja onhan monella vaikkapa hyvinvointialueella hyviä esimerkkejä nyt siitä, että miten vaikka talouteen on jouduttu tekemään sopeuttamistoimia, niin silti hoitoon pääsy on voinut nopeutua. Eli kyllä tämmöinen iso kone, jos mietitään tätä sote-uudistusta, kun se on saatu käyntiin, että ennen kuin se käy täydellä teholla, niin se vaatii muutaman vuoden, 5-6 vuotta vähintään. Ja nyt aletaan nähdä se, että tämä uudistus oli tarpeellinen ja tällä saadaan paitsi suomalaisten sote-palveluja parannettua pitkällä aikavälillä, niin myös sitten tätä soteen menevää merkittävää osuutta valtion budjetissa niin vähän hillitty. Että meillä on valtava haaste siinä, että sote-kustannukset menevät kasvaa hallitsemattomasti, niin siihen nyt ollaan löytämässä lääkkeitä. Toki sitten ei sitä pidä kieltää, että monella alueella on suuria ongelmiakin. Ja Suomessa, kun tämä on hyvin maantieteellisesti erilaisia alueita, niin vaikkapa Lapissa, niin siellä ei ihan samat toimet päde niin kuin täällä, samat vaatimukset. Olet keskustan
poliitikko, niin eikö se ollut niin, että keskustapuolue halusi nimenomaan säilyttää nämä laajat alueet, 21 aluetta kaiken kaikkiaan. Niitä taitaa olla tällä hetkellä. Pitäisikö niitä vähentää, näitä aluehallinnon juttuja? No en koe kyllä sitä, että me nyt tässä kohti, jos me lähdetään taas vähentämään ja ajamaan näitä alueita yhteen, juuri kun suurin osa niistä on saamassa taloutta haltuun ja taloutta kuntoon ja palveluverkkoja viritettyä oikeaan asentoon, niin nyt ei kannata sitä tehdä. Ehkä pitkällä aikavälillä joudutaan tarkistamaan, että onko tämä oikea määrä, mutta että kyllä nyt pitäisi antaa työrauha edelleen sinne alueelle ja ne on tehnyt suuremmaksi osaksi erittäin hyvää työtä ja oikeasuuntaisia päätöksiä ja tosiaan vaikka jos mietitään mikä on hoitotakuu ja vaatimus siitä, että miten pitää päästä hoitoon, niin kyllä siellä monella alueella päästään hoitotakuun puitteissa hoitoon. Toki haasteitakin on, ei niitä pidä kieltää. No mitä mieltä olet siitä, että meillä Suomessa on aika suuri tämä julkisen sektorin määrä, siis niin kuin työntekijän määrä, satoja tuhansia. Meitä kuitenkin on vain 5, jotakin miljoonaa asukasta, niin onko sitä liikaa sitä julkisen sektorin porukkaa tuolla työssä? Pitäisikö siihen tarttua? No kyllähän se on myös yksi tosiasia, mikä on tunnustettava, että tavallaan meillä on hyvin raskas tämä julkinen sektori ja se, että vaikkapa nyt hallitus niin riihessä teki päätöksiä, että valtionhallinnosta leikataan ja tavallaan tämä nyt ehkä liittyy myös siihen, että meidän pitäisi pystyä sääntelyä vähentämään, sillä aina kun me tehdään sääntelyä, niin sinne tarvitaan sitten valvojia ja tämä koneisto alkaa vähän niin kuin ruokkimaan itse itseään. Nyt oli hyvä päätös vaikka, että kompostitarkastajia ei ilmeisesti sitten enää No tämä oli kyllä loistavaa. ole tulossa tarkastamaan meidän kenenkään komposteja, että tässä on vaikka hyvä esimerkki. No joo, näin on. Hymyille näin toteamme. Mennäänpä eteenpäin. Mitä mieltä olet siitä, että hallitus nyt samanaikaisesti keventi veroja, joka siis on tämmöinen elvyttävä toimenpide, ehkä voisi näin sanoa, ja sitten samaan aikaan leikataan menoista, joka taas vaikuttaa ehkä kiristämistä vähän sen, niin onko tämä vähän niin kuin lintu tervatulla katolla, että jompikumpi on aina tervassa kiinni, pyrstö tai nokka? No tässä oikeastaan 2 näkökulmaa. Toinen on se talouspoliittinen näkökulma, että mitä kannattaa tehdä, että kannattaako pahimmassa suhdannealossa hirveästi leikata. No sitten toinen näkökulma on se, että miltä asiat näyttävät ja minkä kuvan se antaa. Että jos nyt vaikka veronalennukset on tällä hallituskaudella kohdistuneet niin kuin suurimmalta osin niin kuin erittäin suurituloisiin ja samalla sitten leikataan toisesta päästä, niin se vaan yksinkertaisesti ei vastaa sitä oikeudenmukaisuuden kokemusta, mikä kansalaisilla on, että se tuo semmoisen väistämättä mieleen tämmöisen ajatuksen eriarvoisuudesta ja siitä, että onko hallitus todella halunnut edes tehdä eriarvoisuuden vähentämiseksi mitään, vaan onko pikemminkin näillä toimilla lisätty eriarvoista Suomessa, niin tämä pitäisi kyllä muistaa, että miltä nämä näyttää ja miltä ne tuntuu sitten. Osaatko sanoa, minkä verran enemmän nyt näiden päätösten myötä jää tavallisen palkansaajan lompakkoon? Tuleeko sinne 10 vai 100? Niin tarkkaan en ole nyt tähän perehtynyt, että tosiaan nämä aiemmat veronkevennykset kohdistuivat nimenomaan sinne kaikista ylempiin tuloluokkiin, että hyvä, että nyt jos tulee myös pienituloisille. Eli ajatteletko niin, että hallitus halusi nyt sen näyttävän hyvältä ja tehtiin tällaisia kosmeettisia muutoksia, että sinne lompakkoon muutama kymppi tulisi tavalliselle duunarille? En usko, että tämä budjettiriihi näytti hyvältä oikeastaan kenenkään näkökulmasta, että kyllä tästä on tullut sekä yrittäjiltä, yrityksistä että sitten kansalaisilta aika kielteistä palautetta ja tosiaan tämä, että onko nämä toimenpiteet olleet riittäviä ja onko ne olleet oikea-aikaisia vai onko ne tehty pahasti myöhässä, niin tämä on se kysymys. No uskallatko tässä nyt lyhyen ohjelman aikana ideoida vaihtoehtoista budjettia, jos olisit saanut olla tekemässä sellaista, niin minkälaisia muutoksia olisit sinne ollut tekemässä? No ehkä nyt en lähde tässä niinku tekemään varjobudjettia. Siellä on eri puolueet tehneet näitä varjobudjetteja ja sekinhän on rehellisesti todettava, että kyllä siellä hyvin samansuuntaisia oli monien puolueiden ehdotukset. Toki painotukset on aina erilaisia, mutta ehkä niin kuin isossa kuvassa näen, että kun kuitenkin kasvu Suomeen syntyy yritysten kautta, niin semmoinen iso kuva pitäisi olla, että me siirryttäisiin vähitellen Suomessa kohti Viron verotusmallia yrityksissä.
Eli verotetaan vasta sitten, kun sieltä nostetaan pääomia pois. Niin tämä toisi semmoista kasvua tänne ja yritykset pystyisivät kasvamaan ja tuomaan sitten työpaikkoja, vaurautta, verotuloja Suomeen. Niin No tämä on semmoinen pitkäaikavälin tavoite kyllä. mikä siinä on jarru, ettei siihen päästä? Siitähän on puhuttu aika pitkään jo. No meillähän on onneksi tämmöinen toisaalta hyvä puoli tässä meidän poliittisen päätöksenteosta. Liikkeet ovat kovin loivia, mutta kyllä me nyt aletaan olla siinä asennossa, että tässä on tehtävä nopeitakin ratkaisuja. Eli kyllä tämä isompi verouudistus on välttämätön, että tämä Suomi-laiva kääntyy ja tosiaan kun siitä on maailmalta Euroopastakin rohkaisevia esimerkkejä, että miten täällä on saatu talouden suunta käännettyä, niin kyllä niitäkin kannattaa katsoa. Että. Oletko sitä mieltä, että tämä nyt veroihin kohdennettu muutos on varsin vähäinen ja se vaikutuskin on kenties vähäinen? Olisitko toivonut rajumpia muutoksia verotuksen osalta? No tietenkin joo, niillä ei ihan kovin nopeasti edes saada vaikutuksia, kun ne yleensä tulevat voimaan niin vähän myöhässä ja sitten miten ne alkavat vaikuttamaan kansantalouteen, niin ainahan se muutaman vuoden vie. Ja tosiaan se, että kun tässä pitäisi, no vaikka on nyt puhuttu paljon tästä rakentamisalasta, niin olisi pitänyt tehdä nopeita ratkaisuja, millä tätä syöksyä ja liukua olisi saatu lievennettyä ja loivennettua, nostettua sitä alaa, niin ne puuttuu. No isossa kuvassa sitten niin ei meillä verotusasteen nostoonkaan ole niin isossa kuvassa mahdollisuutta. Meillä alkaa olla eurooppalaisten todella korkea verotusaste. Näin on. Tämä rakennusalan tukien puute tuossa on vilahtanut monta kertaa puheessasi, niin siihen kai on syynä se, että rakennusala on hyvin suhdanneherkkä, eikö niin? Ja siellä pitäisi olla niin kuin pitkälle tulevaisuuteen varmoja tällaisia näkymiä ja hallituksen toimenpiteitä, niin mitä erityisesti jäit nyt kaipaamaan, jos ajattelet budjettiriihtä, niin tulevaisuuden näkökulmasta? No kyllä mä sinne sosiaaliseen asuntotuotantoon olisin kaivannut suurempaa piristystä tai suurempaa tukea, että se nyt on ollut aina niin kuin vanhastaan semmoinen ihan hyvä toimivaksi todettu tapa, millä rakentamista on pystytty sitten elvyttämään ja se on totta, että meillä erityisesti asuntorakentaminen, niin se on vähän niin kuin rakentamisen veturi ja samalla vaikuttaa tuolla voimakkaasti talouteen muutenkin Suomessa, että kyllä sinne olisi kannattanut tehdä aikaisin niitä toimia ja sillä tämä ei ehkä olisi mennyt näin pahaan tilanteeseen, mutta toki sitten rakentamiseen vaikuttaa niin paljon vaikkapa maailmanmarkkina, miten erilaiset markkinahinnat, tuotteiden saatavuus, nämä vaikuttaa itse siihen rakentamisprosessiin ja sen hintaan, mutta sitten tietenkin tämä yleinen luottamus, että minkälainen luottamus kansalaisilla on, niin se näkyy tuolla asuntomarkkinoilla ja onhan myös tehty sitten lainsäädännöllisesti semmoisia vaikeutuksia, että vaikkapa omaa rahoituksen osuutta on lisätty ja sitten ehkä pankit on vielä kiristäneet muutenkin oma-aloitteisesti rahoituksen saamisen ehtoja. Se näkyy kyllä selvästi, että sekä yrityksillä että kuluttajilla on vaikeuksia saada rahoitusta pankissa ja tämä on yksi mikä vaikuttaa myös erityisesti rakentamisalaan. No jos ajatellaan sitten yritystukia, niistähän on nyt puhuttu, että niitä pitäisi poistaa. Poistettiinko riittävästi? No tämäkin on semmoinen, että nyt eilen saatiin lukuja, niin ihan on tarkasti perillä, että mitä tapahtuu yritystuille. Että se ei nyt ollut ainakaan merkittävimpien toimenpideiden listalla tuossa eilisen tiedotustilaisuudessa. Että no entäs sitten nämä tämmöiset, jos nyt puhutaan vielä tukipuolesta, niin onko ne ollut liian pieniä ja hajautettu? Olisiko pitänyt keskittää johonkin merkittäviin yritystukisektoreihin mieluummin kuin että hajauttaa niitä pieniin potteihin? No onhan meillä osa yritystuista on aika tehottomia sitten ja ehkä semmoisia, että siellä on sitä historian painolastia, että kyllä meillä tämmöisiin korkean osaamisen tuotteisiin pitäisi täällä panostaa jalostusasteeseen, että me hyvin matalan jalostusasteen tuotteita, raaka-aineita, näitä tuetaan, niin se ei ole järkevää, vaan se, että meidän kilpailuvaltion osaaminen, koulutus, innovaatiot, osaava työvoima, niin näihin aloihin, niin siellä on niin kansainvälisiä menestymisen mahdollisuuksia. Niin kuin on nähty viime vuosinakin, niin tämä on vähän muuttumassa tämä
tilanne niin kuin maailmanlaajuisesti tämänkin osalta. Eli olet sitä mieltä, että tämmöisen TKI tai talouskirjaan yhdistelmään siihen pitäisi enemmän panostaa ammattikorkeakouluissa ja muissa osaamista ja muuta. No siellä, jos mietit, niin kyllä siellä on se suurin potentiaali kuitenkin pienellä maalla, että ei me pystytä massatuotannossa kilpailemaan niin kuin isojen talouksien kanssa. Toilta sitten se, että EUhan on pyrkinyt säätelemään sitä, että näitä yritystukia rajoitettaisiin ja se on tämmöisten pienen maiden niin kuin Suomen etu, että ei me pystytä valtiona millään tavalla kilpailemaan vaikka Saksan kanssa. Jos Saksa alkaa tukemaan yrityksiään merkittävästi, niin ei meiltä ikinä löydy semmoista euromäärää, millä me pystyttäisiin omia yrityksiä tukemaan. Eli tämä on vähän tämmöinen, tämä yritystuki toisaalta tarvitaan tietyissä tilanteissa, mutta sitten niin kyllä niissä aika merkittäviä vaikeuksia ja haittojakin on sitten vapaan kilpailun kannalta. No tässä minuutit juoksee, mutta pakko on vielä kysyä, kun tunnet varmasti myöskin tätä asiaa, mitä nyt seuraavaksi nostan tähän, niin ovat nämä datakeskukset, joita Suomeen nyt kovasti haalitaan. Nehän ovat, niin kuin tiedämme, energiasyöppöjä. Ne vaikuttavat tietysti meidän sähkön saantiin ja sähköjen hintoihin kenties. Niin pitäisikö siinä nyt huomioida, mitä mieltä olet, enemmänkin vielä se, että niiden varsinainen hyöty ja tuotto jäisi Suomeen? Sehän saattaa valua hyvin äkkiä ulos rajojen ulkopuolelle. Joo, kyllä se valitettavan pieni on se hyöty, mikä niistä jää tällä nykymallilla Suomeen. Ja jotenkin tämä markkina, se on taas tullut uusi toiminta-ala, vähän niin kuin salaa hiipinyt tänne, että meillä ei ole ollut semmoista kokonaiskuvaa, näkemystä siitä, että paljonko me niitä tänne haluamme, mihin niitä pitää sijoittaa, vaan nämä on ollut hyvinkin tämmöisiä kuntalähtöisiä, että kunnat ovat halunneet tietenkin omalle alueelleen kiinteistöverotuloja, rakennuslupatuloja, ovat halunneet myydä maata, niin he ovat näitä mielellään haalineet, mutta että nyt ollaan siinä tilanteessa, että ei meillä riitä sähkön tuotanto näiden kaikkien rakentamiseen. Eli kyllä siinä semmoista isoa valtion tason yleiskuvaa, niin sitä pitäisi tarkastella ja olla se näkemystä, paljonko me niitä tänne halutaan ja katsoa tarkasti ne plussat ja miinukset, että kannattaako meidän niitä tänne nyt enempää haalia. Me lähdettiin liikkeelle tuosta budjettiriihen asiasta, niin palataan siihen tässä lopuksi vielä. Jos ajatellaan te kasvutoimia, niin ovatko ne niin kuin rakenteellisesti olleet mielestäsi oikeasuuntaisia tai voisiko sanoa, ovatko ne olleet liian pieniä tai hitaita muuttamaan nimenomaan Suomen talouden kokonaissuuntaa ja myöskin vahvaa investointiaaltoa, jos ajatellaan näitä isoja kokonaisuuksia, niin mitä mieltä olet siitä? Niin, tarkoitat nyt tämän eilisen budjetin Kyllä, juuri toimia. sitä. No, eihän siellä loppujen lopuksi ihan hirveästi ollut sitten. Ne on aika pieniä, oli suurin osa niistä kasvutoimista, mitä oli. Ja ehkä jos katsotaan, että minne siellä panostettiin, niin ymmärrettävistä syistä niin suurin osa tai isoin panostus oli Ukrainan tukemiseen ja siinä on yksi niin kuin näkökulma myös, että se on ihan tämmöinen kansantalouden yleiseurooppalainen näkökulma, että myös kansantalouksien näkökulmasta niin Ukrainan sodan päättyminen niin olisi ensiarvoisen tärkeää. Toki tietenkin ensisijaisesti Ukrainan ja Ukrainan kansan, ukrainalaisten ihmisten vuoksi, mutta että myös tämän laman katkaisemiseksi niin se vie joka vuosi eri valtioilla niin valtavat määrät tukea. No niin, tämä ohjelma päättyi ihan näillä sanoilla melkein, mutta ihan tähän lopuksi Antti Heikkilä, niin minkälaisen toivon siemenen haluaisit jättää katsojille Suomen taloudesta? No kyllä itse haluan aina luoda sitä positiivista näkökulmaa, että tämä kansa on selvinnyt hyvinkin vaikeista vuosista, vaikeista ajoista. Tästäkin ajasta selvitää ja se toki vaatii näitä poliittisia päätöksiä, mutta ehkä sitten tämmöisen yleisen ajatusmallin muutoksenkin, että ei aina mietitä, että mitä minä voin saada yhteiskunnalle, vaan mikä on se minun osa, millä mä voin rakentaa tätä Suomea ja tuoda tähän oman panokseni, niin ehkä pikkusen kääntäisi sitä ajatusta sinne suuntaan, niin tästä tulee, tai Suomen tulevaisuus on sitten valoisa kyllä. Kiitos vierailusta ajassa ohjelmaan. Tuossa vilahti ajatus, että eilen budjettiriihi ihan oikein. Tämä ohjelma kuvattiin 23. päivä huhtikuuta ja tämä tulee ulos 6.5. Jotenka näemme silloin. Oikein paljon kiitoksia hyvät katsojat teille.